Terve vaan kaikille! Meiköön on yksi Manden ja saan kunnian korkata tämän YouTube-kanavan tekemällä ensimmäisen videon. Mistäpä muustakaan kuin pelistä. Ja kyseessähän on siis vanha kunnon playthrough. Ja tällä kertaa pelaillaan BBCn kulttisarjaan perustuvaa, no omaksi tarinaksi vähän erityöntä, mutta joka tapauksessa peli on Doctor Who. Ja tämähän on siis taustaltaan sellainen juttu, että Doctor Who on pyörinyt Brittien televisiossa jo viimeiset 50 vuotta, tasan tarkkaan muuten. Lokakuussa tulee täyteen. Ja tämän kunniaksi BBC on ilmeisesti julkaissut sarjan ilmaisia pelejä, mitä kuka tahansa voi ladata BBCn saitilta, kun hän on Briteissä. Itsehän on ladannut proxyä käyttämällä, ei oo silti laitonta. No ei, mutta tässä kävi myöskin semmonen mielenkiintoinen, että mä oon ehtinyt nauhoittaa tätä jaksoa oikein pitkälle itse asiassa. Taispa mennä peräti tonne yli puolin välin paikkeille tätä peliä ja niin. Sitten huomasinkin äänet kaiku. 1963. Ja pitää tehdä uudestaan. That's the year you bought that outfit then. You know, we can go to see the Beatles play in 1963, but the Ice Age is only a click away on the dial. Can I meet John Lennon? What? Not Ringo? Why doesn't anybody ever want to meet Ringo? There's no such thing as a sexy drummer. You know, I'd never considered that. Then again, why would I? 1963. The Beatles' first two albums. Sean Connery as James Bond. The Kings. The Rolling Stones. Mary Quant. John Steed and Kathy Gale. God, right now, out there, London is the coolest place, not just on Earth, but the whole galaxy. No. Impossible. Did you get this wrong? Maybe this is like 2963 or something. There's no mistake, this is 1963. But how? What or who could have done this? Something with the power to alter time. On a massive scale. Doctor, look. Human, halt! Get down. The last survivor of Earth will be exterminated! Exterminate! Ei saatana, toi Davekkien catchphrase pistää aina, siis joka ikinen kerta. Repiämään perseelle. Suurin piirtein tyyliin rolling on the floor laughing my ass off. Mutta ei kai sillä voi mitään. If you want to exterminate, just exterminate. It's up to you. Pahoittelen tässä vaiheessa epätasaisia ääniä, joita en voi kauhean helposti säätää nyt. We've got to talk to her. Wait. Now we've got to talk to her. Come on. Niin, kuten olin sanomassa jo, kunnes toi cutscene peitti mun äänen oikein kunnollisesti. Niin juttuhan on enää, että mä oon ehtinyt kuvata tätä ensimmäistä jaksoa jo puolen väliin, mutta sitten huomasin, kun peli bugahti yhtäkkiä, olin ehtinyt kyllä tallentaa siinä vaiheessa. Se ei ollut siis se ongelma, vaan päätin vähän katsoa tallennetta. Ja mitä sieltä selviääkään. Äänet tuli tuplana. Elikkä siis satoi joitain 10 millisekuntia viivettä. Just tarpeeksi antamaan sellaisen efektin, mikä tekee tavallaan kaivun tavasen. No, tulipahan mietitty, että mitä helvettiä nyt taas. Ja siinä kävi lopulta niin, että asetuksista oli jäänyt päälle sekä järjestelmän äänien eli stereomixin, että Windows 7 omien äänien ottaminen. Eli äänet tuli tuplana. No, jos joskus julkaistaan tälle kanavalle outtakeja, niin sitten saatat ehkä nähdäkin ja kuulla, mitä oli kyseessä. Voimme paistaa, että siinä oli erittäin mielenkiintoinen bugi. Myöskin samaa kohtaa, joka ei liity mitenkään tähän ääneen. No mutta, vielä ennen kuin lähdetään itse settejä pelaamaan tässä, niin teille tietämättömille, jotka ei ole koskaan kuulkaan moisesta kulttuurirepuksesta kuin Doctor Who, hävetkää. Ensinnäkin hävetkää. Ette oo sivistyneitä.
Toisekseen tämähän on siis sarja, joka on viimeisen 50 vuoden ajan mun tietääkseni yhtäjaksoisesti peräti seurannut saman tyypin otteita 12 eri naamaverkissä. Elikkä tietenkin on huonoista, kun sarja on pyörinyt 50 vuotta, niin koko ajan ei ole pääosaa voinut näytellä sama näyttelijä. Joten juoni pohjautuukin siihen, että tämä sama tyyppi, joka kulkee pelkästään nimellä The Doctor, niin ei ole tarkempaa nimeä annettu, niin The Doctor, niin se kulkee tuolla sinisellä mötikällä, jota myös puhelinkopiksi kutsutaan, ympäri aikaa, ympäri avaruutta, ympäri kaikkea mahdollista, mitä ihminen vaan voi kuvitella. Ja pointtihan on siinä, että jätkä ei oikeasti ole ihminen, vaan niin kutsuttu ajanherra eli Time Lord. Ja niin, mies pystyy hallitsemaan aikaa ja avaruutta ton saatanan puhelinkopin avulla. Puhelinkopin nimi on muuten TARDIS. Niin, se on niinkin yksinkertaista. Hahmo on tähän mennessä näytetty 12 näyttelijää, odotettavissa vielä kuitenkin aika pitkä aika tämän sarjan pyörimistä. Jos ette muutakaan keksi, niin tsekatkaa tulevana lauantaina Doctor Who'n seuraava jakso BBC Oneilta. Enempää nyt spoilaa ja veikkaan, että nyt enemmänkin kuitenkin tulee tästä itse juonesta paljastettua tämän playthroughin aikana. Mennään suoraan eteenpäin. Mä oon tän pelin pelannut läpi jo pari kertaa, niin me ei kai siinä mitään. Ei edes sen pahemmin faktoja tsekkaamaan. Katsopa, tossa onkin yksi. Joo, lontolaiset taksit. Ne onkin vähän mielenkiintoisia settejä. Ei, mutta eteenpäin. Stop! Look out for that Dalek. Maybe we can avoid it if we're careful. Ja vaikka tämän kanavan varsinaisen perustajan ja varsinaisen omistajan guidelineit kieltää mua puhumasta mistään politiikkaan liittyvästä, niin sanonpahan vaan, että Kim Jong-un rakastaisi tätä mestaa. Sen verran räjäsen näköinen. Ja nyt koitetaan vältellä sitten näitä Dalekia pahemman kerran. Dalekit on siis Doctor Who'n arkkivihollisia, jotka on tommosia peltipurkkeja, ja jotka koko ajan huutaa samaa lausetta. Exterminate, exterminate, exterminate. Ei tosiaankaan skottiaksentilla, mutta muuten vaan ärsyttävällä äänellä. Ja näitä nyt siitä pitäisi päästä jotakuiten pakoon. Ja ei vaikka äskeisessä cutscenessa nähtiinkin ton NPCn pakeneminen tätä kautta, niin ei. Se ei onnistu. Pitää keksiä joku muu tapa. Ja se tapa, mikäs muukaan myöskin erässä cutscenessa. No ei peistä cutsceneista puhuta sen enempää, vaan lähdetään aivan saatanan nopeasti pakoon. Stop, intruder! And of course. There doesn't exist an episode of Doctor Who where the Daleks don't exterminate somebody. That's more of a rule than an exception. Yritetäänpäs uudestaan. Ja vielä silleen, että Dalekit ei mielellään nappaisi tai näkis mua. Niin, viemäriraosta ei todellakaan päästy, vaan kaikki pitää tehdä aina vaikeamman kautta, kuten videopelilogiikkaan kuuluu. Eli tässä tapauksessa työnnetään taksi muutamasta lankusta kootun hätäisen väliseinän läpi. I think we're okay. Vaikkapa näin. This looks like it could smash through that barrier. Amy, can you give me a hand? Sure. 1, 2, 3! Well, not exactly elegant, but it did the job. It's dark down there. When I said I wanted to meet the Beatles, I meant the band, not the bugs. Or you can stay up here and meet the Daleks. But they're more heavy metal. Tässäkin tuli taas ilmi yksi asia, mitä mä Doctor Whossa rakastan yli kaiken. Brittiläinen huumori. Ei sitä voi olla rakastamatta. Joo, mitäs? Katoppa muutama töykki. Kuvitelkaa nyt Doctor Who's purkuna. Metrossa. Tai metron portailla. Tai missä tahansa. Sääli vaan on, että tässä pelissä ei ole ominaisuudessa, mistä Doctor voisi jossain vaiheessa ottaa vaan hörpyn kaujasta ja mennä eteenpäin. Se on oikeesti sääli. Joku voisi jossain vaiheessa modata tän pelin. Joo, ja tässä vaiheessa tuleekin peliin yksi tohtorin, sanotaan näin suomalaisesti, tohtorin yksi avainominaisuuksista ja työkaluista. Ja tämähän on The Sonic Screwdriver. Tän avulla
The Doctor voi oikeastaan avata sähkömagneettisen impulssin ansiosta kaikki mahdolliset ovet, mitä vaan voi olla. Kunhan ne ei oo puisia. Siinä on Sakiven kantapää. Todennäköisesti tää ovi ei kuitenkaan oo puinen. Näyttää aika vahvasti metallirunkoselta. Kokeilla. Be careful down here. You never know what you're gonna find on the underground. Rats, dinosaurs, yetis. The woman we saw must be around here somewhere. Don't move! Ah, there you are. Hello. Calm down, we're here to help you. How can I trust you? Do we look like Daleks? Us humans have to stick together. I'm the Doctor, by the way. And I'm Amy. Sylvia. Tell me what happened. When did the Daleks get here? What do you mean? How can't you know? They overrun the Earth, the whole planet. We've sort of been away. Promise you, Sylvia, we can help you. Just tell us, please. They came out of the sky, like they tore a hole in it. Legions of Daleks flying out of it. So many they turned the sky dark. Thousands and thousands of them, thousands! Exterminate! Ja sitten ehdistystilaisuuden vuoro. No ilmeisesti näissä peissä pakollisia. Kokeillaan. How did you survive? The Daleks defeated the army straight away, but the ordinary people fought for a while. You learn fast when you have to. You've done pretty well on your own. One woman army. And there are no other survivors. Us against the Daleks. They destroyed everything. Everyone. There's just me left. The last human being. That's what the Daleks said. Well, it was wrong about that, wasn't it? There's you two. The Daleks can't do this. They've never had the power to change time like this before. Change time? What are you talking about? Look, I'm barely hanging on to my sanity as it is. Listen to me, Sylvia. This was not supposed to have happened. 1963 was followed by 1964 and a whole lot more years after that. I have to stop whatever the Daleks have done to make this happen. Look, it isn't safe to stay here. If you want to stay alive now, you have to keep on the move. Let me check ahead. These tunnels are dangerous. What was that? I think it just got even more dangerous. Sylvia is safe. The Daleks can't see her, but we're going to have to be very careful if we're going to get to her. Vähän toisen maailmansodan tyyliä tähän väliin. Hiekkasäkkien takia pitää piiloutua, kun ei oo mitään muuta keinoa. No, mäpä nyt vaan katso taakse sieltä Dalekki. Noni. Ja sitten taas vaihteeksi vähän hiekkasäkkeilyä ja eteenpäin. Joo. Nyt olisi kerrankin hyvä paikka käyttää näitä hiekkasäkkejä turvana. Just kun sitä vähiten odottaa. Sitten eteenpäin. Stop! The track is electrified. Then we need to reroute the power somehow and fast. Tuosta junaradasta tulee mieleen ensinnäkin VR:n rataverkosto, nimittäin molemmat on yhtä toimivia. Ei kun niin joo, VR:n rautaverkostossahan ei oo sähköä, kun ei koskaan toimi. No, kokeillaan nyt saada nää sähköt pois tästäkin. This is going to take some manual rewiring. Yes it is. You're completely correct. Ja pakoinen puutse tähän väliin.
No ei, mutta saatan. Aina ei järkikuvia. Joka siinä vähän on uskomatonta. Hetkinen, mitä vittua mä nyt taas tuunaan? Koitan tehdä tätä tahauani itselleni mahdottomaksi. No, miksei. No nyt tulee vähemmän vielä VR. We better get a move on before that Dalek spots us. Ja ratakoustossakin tulee myös mieleen VR. Ei, tää on vielä nykyaikaista sillä standardilla. No. Onneksi ei tarvi olla kyseisen firman asiakas. Ainakaan vielä. Löysin huntin veto, että kohta tulee Dalek. Iso paha Dalek. Joka vielä tappaa jonkun. Up you go, Amy. I just need to set this trap. Hurry. Sylvia! Exterminate! Run, Doctor, run! Exterminate! No! They killed her. We've got to get back to the TARDIS. No, kukapa siinä joutuu eksterminoiduksi. Paha ei aina saa paukassa, mutta tällä kertaa onneksi sai. Ja siellä välin muut Dalekit on vähän muuttanut reittejä. Yritetään selvitä takaisin puhelinkopille. Kohti köyhtynyttä autoa ja sen yli. Selvitäkö vai eikö? Ilmeisesti kyllä. Siitä vielä hienovaraisesti viimeisen ohi. Ja näin. And we're safe. Again. Doctor. Amy? It's all right, Amy. You're going to be all right. I felt so weird. It's going to be all right, Amy. I promise you, if I can analyze the time and place that the Daleks altered the timeline. I don't get it. If humanity's destroyed in 1963, how am I still here? The TARDIS protects you, but we have to act quickly. Gotcha. What is it? The source of the Daleks' time meddling, it's Skaro. The planet of the Daleks. Coordinates set, we're going back to where it all began. And we're going to save the human race. Menemme pelastamaan ihmiskilpailun. Vai menemmekö? TARDIS on mystinen vekotin. On sisältä isompi kuin ulkoilta. Voisin tässä on tuota miljoona muutakin asiaa, mitkä on sisältä isompia kuin ulkopuolelta, mutta ei nyt mennä siihen tarkemmin. Ei nimittäin kuulu meikäläisen toimenkuvaan, eikä pahemmin myöskään kiinnosta. Tuolla on enemmän niitä huippumielenkiintoista latausruutua, joka suorastaan kiihottaa minua. On muuten hieno lomakohde. Tonne haluaisin mennä joskus. Scar. Tai no en nyt tiedä. It's all right. Nobody home. And they've been busy rebuilding this place too. Rebuilding? Kalan. City of the Daleks. The last time I saw it was in ruins and the Daleks had fled. But now Kalan is reborn. Yeah, well, I'm still not coming here for my holidays. Don't blame you. It never stops raining, so I wouldn't go outside. Even with an umbrella, the atmosphere is 30% sulfuric acid. Ooh, no wonder they're so screwed up. Come on. We have to find the source of the Daleks' time manipulation and stop them. Whatever that takes. Sitten Dalekkein jahtaamaan.
Mun tuurella toikin saatanan onttokapistus tappaa mut. Kokeillaan kepiä jäätä. Ja lisää puutsoja. Siinä olikin jo vähän ensimmäinen huomenna. Mä veikkaan, että jos mun kuoleminen olisi veikkauksen pelikohteena, niin mä uskon, että jos joku veikkaiskin siinä oikein, että mä kuolen, niin mä veikkaan, että siitä ei kuitenkaan tulisi paljon rahaa. On nimittäin aika itsestään selvää. Sen sijaan mahdollisuudet sille, että joskus käy näin, ne on aika helvetin pienet. Jos joku olisi veikannut, että mä en olisi kuollut tässä vaiheessa, niin se olisi ollut isompi summa kuin mitä vakiosta 13 oikein olisi täyväkioksella tullut. Että onnea vaan voittajille. Ei ku? Aivan sama. I don't feel right. Steady. Doctor? Sorry, Amy, I'm so sorry. What is happening to me? Time is catching up with you. What? When the Daleks destroyed humanity in 1963, you became a paradox. You shouldn't exist, but you do because the TARDIS protected you. But that protection can only last for so long. That's why we have to find how the Daleks went back in time and put things right. For all of humanity, and to save you. But there'll be Daleks everywhere. Doesn't matter. I'll find a way. But first I have to slow down what's happening to you. The Daleks have temporal technology. I can use that. We need to build a chronon blocker from Dalek spare parts. That will counter the effect of the paradox. We have to find a Dalekanium coil and a Contron crystal. Like you're talking English? What? Don't worry. You rest here and I'll find them and bring them back. Kumpi suunta on oikea? No eipä ainakaan oikea. Mennään siis vasemmalle. Ja ei, tässä ei oo poliittista viittausta. Mutta seuraavassa osassa on. Nimittäin minä kun ennen tätä päivää luulin, että Amerikan Yhdysvallat on kaiken pahan alku ja juuri. Ilmeisesti ei. Ilmeisesti silloin on löytynyt korvaaja. Ottais vähän sattua päähän useamman päivän ajan, jos tommonen, mikä tossakin nytten menee, niin tuis päähän. Ja saattais sattua vähän pidemmän aikaa kenties. Ei sillä, että haluaisin mennä kokeilemaan, mutta... kai se on pakko. Out! Exterminate! Exterminate! Do not exterminate! Fucking hell! No. Just don't get me here. Just don't. Fucking hell! Come on! Of course this has to happen. Ja tässä vaiheessa eräälle nimimerkille Jumala kulkevalle tiedoksi, että muu ei kannata viestitellä silloin kun mulla on kuvaaminen käynnissä. Tai no, oma vikahan se osittain tietenkin mulle on, kun en oo ehtinyt ennakkoon ilmoittaa. No mutta, ei hyvä väliä. Eteenpäin. Ja koitetaan uudestaan. The war could offer me some cover. I need to be patient with your gaps in the patrols. Thank you, Captain Obvious. And this will take my time. Alert! No vittu jee!
Tohtori näytti äsken siltä, kun se osuu huumeessa. Kenties onkin. Nimittäin eihän monet selvinpäin matkusta sinisessä puhelinkopissa ympäri aikaa ja avaruutta. Ja nyt uudestaan joudutaan taas Dalekien kanssa ongelmiin. Ja näin siitäkin selvitään. Aina on komperfenkkejä. Kokeillaan nyt olla vähän huolellisempia. Ouch! Joita me ei tietenkään haluta olla. Niin, mitäs mä äsken puhuinkaan sitten, että miten saattais sattua, jos sais toisesta Dalekista päähänsä. Niin, saattais sattua aika paljon. That's interesting. I wonder where it leads to. Where it's gonna lead to AIDS. Hehehehe. Niin, en oo vielä tässä vaiheessa ehtinyt mainita sitä, mutta mainittakoon, että mä olen puunaikahuumorin kuningas. Tai pikemminkin aurinkokuningas, jos sivulta tätä mun titteliä. No ei mennä siihen se tarkemmin. Ja nyt on tavoitteena saada tuolta Dalekilta päähän. Onnistuiskohan se? No ei ihan. Just. Löytyisiköhän täältä jotain tarvittavaa? Ilmeisesti ei. No ja sitten mennään eteenpäin. Katsopas keräilyä. Okay, Nane. What's a character over there? Ei mennä siihen sen tarkemmin. Tänään ei mennä mihinkään sen tarkemmin. Tehdäänkö näin? Mä en nimittäin jaksa. Just needed a little boost. Oh yes it. Ja taas varotaan noita terrorikoneita. Joita myös peltipurkeiksi ja Dalekeiksi kutsutaan. No, you're not gonna stop me. Don't you understand? I'm far superior to you. And compared to me, you're inferior. Thanks for not spotting me this time. Sori, että puhun tämmöstä... Vaikka monet ymmärtäkin on niin sori, että puhun juuri tämmöistä aksenttia. Toiset sanoo sitä skotlantilaiset, toiset sanoo sitä walesilaiset, toiseksi pohjois-englantilaiseksi. En minäkään tiedä vittu mitä se on, olkoon vaikka sekoitusta. Mutta paskempaa tästä vielä tuossa, jos mä puhuisin kymmöriä. Ja asiasta kukkaroukkuun, nyt ymmärrätte mitä tarkoitin sillä viittauksella, että tohtori näytti olevan huumeissa. Tässä pitäisi olla kuva siitä jätkästä, joka... No, te tiedätte kuitenkin sen meemin. Toimii mitään hyvänä vertaukuvana. Ja täälläkään ei oo mitään hyödyllistä. That's everything. And no, I need to go back. It's gonna be rather easy. Niin ja sori vielä siitä, että puhun sekaisin sekä suomea että englantia. Tiedän, kaikki vihaa sitä, niin vihaan minäkin, mutta minkä mä sille teen? Sitten vähän varovaisuutta kehiin. And we're clear. Doctor, please hurry. I'm fading away. Don't worry, Amy. I've got all the components I need now. Nyt on vähän semmonen mututunto, että mä ryssin tän vielä jossain vaiheessa. No. Yhtä hyvin vaikuttaa menevän kuin Kojoilla Euroviisussa aikana. No mä saan sitten tää 1 pisteen edes.
Nyt ei ihan kuitenkaan niin huonosti. Koska nyt on aika masentavaa. On perin masentavaa. Ja tässä kohtaa mä perinteisesti veivan. Mutta nyt rikotaan perinteitä. Näin. How's that? A bit better. At least I've got some colour back. See-through is so not you. It will block the chronon energies for a while, but we have to reach the Supreme Council chamber and deactivate whatever is in there. But how do we even find out what's in there? It could be a Dalek convention inside. Ah, we can see into it from the Daleks' visualizer room. Come on. And off we go. Aiemmin saanut ilmeisesti vähän uutta väreä pintaan. No sehän on hienoa. We need to be careful. Että Dalekki on saatavan muinakin värejä kuin punaisina. No sehän on hienoa. Ostan heti oman. No totta kai! Antakaa tässä jo kotikasvassakin apuoidit mulle. Mä oon vähintäänkin ansainnut ne. Vaikka itse sanonkin. No nyt tässä sentä tuu déjà vuta. Here we are. This is where they monitor and record all Dalek activity across the universe. This is like the Dalek Records Office. A librarian Dalek. That's something I actually want to see. There's your librarian. The visualizer eye. And you know what Stickler's librarians are? We need to get to the console so I can deactivate the security beam. Those databanks look like good cover. Let's go. Iso paha silmä. The big brother is watching you. Oh, if he is, then he is. He don't give a fuck. Ota meissä vielä, saatana konsoli. Ja sitten taas pieni putsa. Nää kohdat vois oikeesti yhtä hyvin skipata. Ei mut ihan tosissaan. Tai tekisivät näistä edes vähän haastavampia. Nyt mä meinasin nukahtaa odotellessa, että toi Brilliant. The security beam is narrowed. We better be careful though. The rate of its scan sweep is speeded up. Sitten toisen konsolin vuoro. Tähän väliin pieni knoppi. Suomenkielisissä Doctor Who-sarjoissa Sonic Screwdriver on käännetty yliäänin meisseviksi. Mitä vittua? No, ei siinä. Imen meisseviä konsoli. Mutta ei kaikkea pidä aina kääntää kirjaimellisesti.
Just want to go now. That beam is moving pretty fast. Tossa kohdassa tuli hetken ajaksi unihiekkaa vähän silmään, mutta ei siinä. Noni! And here comes the Daleks. Ouch. That hurt. And to be honest, it hurts a lot. Joo. Joo. Koitan tuolla aina selviä siitä, mistä kuuluu jatkaa. Joo, grafiikkapuki. No se oli hetkellinen, ei siinä mitään. Nimes siinäkin pässäri. I need to concentrate. Just. Olisikohan tää nyt vihdoinkin haastava? No ei ainakaan alussa näytä siltä, mutta kyllä nää toisinaan vähän nopeutuukin. Että saas nähdä. No tässä on taas vähän isompi riski sille, että jos tekee yhdenkin virheen, niin saattaa hyvinkin ryssiä koko homman. Ei paineita. Paineiden sijaan aina on terveellistä ottaa vähän geeviä ja vastatuuleen. No vittu näin. Koitetaanpa uudestaan. Tuohan ilmeisyys kostautuu muuten toisinaan. Toinen kerta toden sanoo. Niin, kuten olin sanomassa. Vähän geeviä ja vasta tuuleen. Right. Let's see what we can see, shall we? Aha! That's the Supreme Council chamber, all right. There's the Emperor. He is massive. Occupational hazard. You're sitting on a throne all the time, you're going to put on a few pounds. But that is what I'm interested in. Is that it? Whatever the Daleks used to wipe out the Earth? Well, if I was a betting man, yeah. That'd be it. That's interesting. Temporal coordinates. Interesting to you, maybe, but how do we get anywhere near that thing with all those Daleks around? Knock politely. What? Joo. Sitten itse Dalek Emperorin juttu sille.